Jari opastaa helpottamaan elimistön jännitteitä ja se onkin hauska, että ilman kokeilua pystyn niin kuin menemään eteenpäin. Ja tässä on kenkiä laittaa jalkaan. Joo, kenkien jalkaan laittoa ja hartia, niska, lantio, pakarat, poluet, jalkaterät, kaikki on tiettyjen jännitteiden alla tietyissä tilanteissa ja nyt voi helpottaa elämää pienillä vinkillä. Kyykky menoa ja liukuva pinta selässä ja kyykkyharjoitusta ja myös sitten pysäytys tietyssä tilanteessa mahdollista, jolloin harjaantumaton henkilö voi huomata jänteiden jännitystilojen tilanteet uudessa valossa. Ottaa rauhassa alussa. Okei.